I'm talking about how what is life for me and what is maybe not and what is maybe. What's the important? Eli hän on yksin näyttämöllä pianistin kanssa ja hän laulaa näitä taiteilijoiden lauluja ja yrittää kertoa siinä, mikä on niinku elämä hänelle, mikä on se, miten hän kokee elämän. Niin, se onkin aika mielenkiintoinen, miten sen kokee siis teatterissa ja mikä on se tunnelma siinä. Se on haasteellinen ja vaikea. It's quite challenging. It's challenging. But I'm not saying I have the truth. I'm just telling my truth. Hän ei kerro niinku kaikkien totuutta, hän kertoo vain oman totuutensa. I'm not telling that I know. I just say this is what hän ei sano, että se on näin, vaan kuinka hän kokee sen. But I think the purpose of the life is a very big topic. Actually, what is my answer? It will be, I'm in the life now. That is the purpose of the life. Hän on nyt tässä näin. Hän elää nyt tätä elämää. I'm here now. Yeah, be happy now. Yeah, I'm here. Mutta sitten tuli mieleen, että entäs sitten semmoinen? Så jeg har tit tænkt på, siden jeg er kommet her, hvorfor jeg egentlig er her. Ved du hvad, det har jeg også. Det er præcis det, jeg har tænkt på. Fordi det handler om, er det virkelig dem, der skal have noget af det, eller er det os? Og jeg har undret mig, fordi jeg har ikke helt kunne finde ud af platformen for det her møde, og hvad siger jeg ved helt. Mitä sinä ajattelet elämästä? What is the life for you? Hvad er livet for dig? Livet, det er nu. Life er vestna. Elämä. Mitä mieltä sä olet tulevaisuudesta? What is the future for you? Fremtid er det, jeg kan se lige nu. Elämäntapa, mitä mieltä sä olet siitä? What is your cultural habits for you? Ég held að sé mjög persónulegt. Það fer eftir hvernig fólk geta lífið sitt og hvernig vil og geta livet livet sitt. Jeg tror, det er meget personligt. Det handler om, hvordan folk kan leve deres liv, hvilke muligheder de har, og hvad de selv vil. Mitä mieltä sä olet vapaudesta? What is the freedom for you? Hvad er friheden for dig? Og at jeg kan selv vælge den by, jeg vil bo i. Og komme på en bar og bestille lige præcis den øl, som jeg har lyst til. The choice of the freedom of choice of choosing the exact city that you want to live in and going to a bar and wanting asking for the right beer. Vapaus on sitä, että sä voit elää siinä kaupungissa, missä sä haluat ja mennä siihen kapakkaan ja valita just sen oikean oluen, mitä sä haluat nauttia. Mitä mieltä sinä olet juurista? What are the roots for you? Roots. Jeg står på min røtter. Røtter er min identitet. I stand on my roots. My roots are my identity. Mä seison mun juurilla ja juuret on mun identiteetti. Livet for mig er at høre mine børn lege og grine. The life for me is to hear my kids play and laugh. Kuule kolla konna kollakas no kollan malla. Vapaus minulle merkitsee tasa-arvoa, toteuttamista ja sitä, että voi liikkua vapaasti paikasta toiseen. Freedom is for me to equality, human rights, and that you can move to the one place to the other. Tehdä muutoksia, että useampi ihminen on onnellinen. Fremtiden er ønsket om at få lov til at gøre en forskel, sådan så flere mennesker bliver mere glade. Fremtiden er uvis, men fuld af håb og en lille smule bæven.
Swimming in ice water in the winter. To say it in English, it's another word for nothing left to lose. It's another word for nothing left to lose. Ei bygd i Norge, på Vestlandet, ved fjorden, fjell på begge sider, og utsikt mot Atlanterhavet, der mine forfedre reiste ut til Island, der Gisle Sursson slog sig ned. Mitä mieltä olet elämästä? What is the life for you? Life for me is well, I can't tell you. Mitä mieltä sinä olet tulevaisuudesta? What is the future for you? At turde møde verden som den er og udvikle mig hver dag. To meet the world as it is and to develop every day. Kohdata maailma, miten se on, ja kehittää sitä.